Tervetuloa munkin puolesta. Mä oon siis Pirjo ja mä esittelen tämän liikkeen nyt kaikille, että se on liike tuttu, mutta pienenä yhteenvetona ja muistutuksena nyt sitten, mistä tässä on kyse. Eli mennään sitten ensimmäiseen slaidiin. Mulla on oma painelija tuolla. Eli me ollaan siis maailmanlaajuinen kestävän kehityksen kannattajajärjestö. Ja ollaan huolestuneita siis, missä tilassa meidän planeetta ja ihmiskunta on, ja sen takia halutaan tehdä siihen muutos, niin pistä vaan eteenpäin. Meidän tarkoitus on levittää tietoa yhteiskunnan perimmäisistä ongelmista ja niiden syistä. Ja myöskin ratkaisusta niihin. Ja toi train of thought, eli ajatuskulku, on niin kuin se tärkein, mitä me halutaan levittää. Semmoinen just, että katsotaan niitä perimmäisiä syitä ja ratkaistaan ne sillä niin kuin optimaalisimmalla tasolla siten. Ja monesti on, tai jotkut liikkeessä aktiivisena olleet, niin on turhautuneita olemaan siihen, että kun me ei tehdä niin mitään konkreettista, mutta nimenomaan se arvomaailman muutos ja se, että me tiedotetaan asioista, niin me nähdään se pohjana, että miten sitten siitä se toimintaan muuttuu, tai siis tapahtuu sitten tämä kestävyys. Ja toimitaan sen takia tiedottavana liikkeenä. No, miksi me tarvitaan muutosta? Meillä on niin monenlaisia kriisejä tällä hetkellä, että planeetta ei kestä tällaista toimintaa. Markkinatalous, se ei edistä kestävää kehitystä, ei ympäristöllisesti eikä sosiaalisesti. Ja markkinatalous perustuu siis kasvulle, kilpailulle ja kuluttamiselle, kun me tällä rajallisella planeetalla tarvittaisiin nimenomaan tasapainoa, yhteistyötä ja kierrättämistä. Tärkeitä on ymmärtää, että meidän ongelmat on rakenteellisia. Tämä järjestelmä kannustaa kestämättömään toimintaan nimenomaan rahallisten hyötyjen takia. Ja tämä jatkuvaan kasvuun ja kulutukseen perustuva toiminta aiheuttaa ympäristöllisiä, sosiaalisia ja psyykkisiä ongelmia, jotka on nimenomaan sitä järjestelmästä sit johtuvia. Ja se, miksi meidän täytyisi nyt tätä muutosta jo saada aikaan, on se, että kovasti näitä ongelmia vastaan koitetaan taistella, mutta se on loputonta, jos me ei puututa niihin rakenteellisiin syihin. Että paikkaillaan vaan niitä ongelmia tässä järjestelmän sisällä. Ja planeetan tila on tällä hetkellä jo niin paljon huonontunut, että meidän tulee muuttaa meidän toimintaa ja tarvitaan uudenlaisia tapoja toimia kestävästi. Se, mihin liike pyrkii, on siis loppupeleissä luonnonlakeihin perustuva resurssipohjainen talous, eli Natural Law Resource-Based Economy. Ja me käytetään tästä lyhennettä NLRBE ihan selvyyden vuoksi. Se on sopeutumiskykyinen, eli muuntautuva yhteiskunnallis-taloudellinen järjestelmä. Ja meitä hallitsee tietyt luonnonlait, joten meidän täytyy niiden pohjalta toimia. Ja NLRB:ssä on nimenomaan tieteellisen menetelmän käyttäminen yhteiskunnallisen hyvinvoinnin ja ympäristön turvaamiseksi. Ja tässä, ennen kuin seuraavaan, tieteellinen menetelmä tarkoittaa siis käytännössä sitä, että pyritään selittämään asioita toistettavissa olevalla tavalla, ja voidaan todeta havainnoimalla, että jokin asia toimii tietyllä tavalla, ja sitten tehdään sen mukaisia johtopäätöksiä ja toimintaratkaisuja. Ja nyt me ollaan NLRB:ssä. Sen rakenteellinen tavoite on siis optimoida meidän tekninen tehokkuus ja tarjota kaikille ihmisille hyvä elintaso ja runsauden taso. Ja tämä on, että vastata kaikkien maapallon ihmisten tarpeisiin suoraan, ei minkään rahallisen tai muun vaihdon kautta, vaan se mitä ihmiset tarvitsee, niin vastataan niihin tarpeisiin suoraan. Ja niin, koska siis yhteiskunnalliset ja ympäristölliset toiminnot on nimenomaan teknisiä ongelmia, siksi niiden ratkaiseminen kuuluu tieteen ja teknologian
osaamisalueeseen, eikä mihinkään poliittisiin mielipiteisiin tai rahatalouteen. Okay. Meillä on nykyään teknologinen osaaminen ja tietämys sellaista menetelmistä, jolla me voidaan turvata kaikille ihmisille niiden tarpeet ja samalla varmistaa ympäristöllinen tasapaino. Ja me nähdään planeetta ja ihmiskunta kokonaisena systeeminä. Ja siksi meidän tämä ehdottama ratkaisu koskee niin kuin kaikkia planeetan asukkaita, eikä vaan mitään tiettyä osaa, vaan se on kokonaisvaltainen. Ja se, miksi me ei toimita optimaalisesti, johtuu meidän opitusta arvomaailmasta ja ajatustottumuksista ja tietämättömyydestä sekä tästä meidän yhteiskunnallisesta järjestelmästä, joka rakenteellisesti estää niiden ongelmien perimmäisten syiden ratkaisemista. Ja mitä liike kannattaa? Nämä on niitä, mihin liike pyrkii, ja myöskin ne keskeiset kohdat NLRP:ssä, eli tiede yhteiskunnallisen hallinnoinnin menetelmänä. Eli tehdään poliittisen tai markkinataloudellisen sijasta ratkaisut. Se vähän hyppi. Ratkaisut järkevimmän ja optimaalisimman vaihtoehdon mukaan. Me nytkin osattaisiin ja teknisesti pystyttäisiin tekemään asioita paremmin sekä ihmisten että ympäristön kannalta, mutta me vaan ei tehdä, koska sitä estää muun muassa raha ja politiikka. Tämä tarkoittaa myös, että tiedettä ei sovelleta pelkästään teknologisiin ratkaisuihin. Se on hyvä muistaa, että vaan myös niin kuin sosiaaliseen ympäristöön. Me käytetään ihmistieteenä apuna selittämään ihmisten toimintaa ja ymmärretään sitä ihmiskäyttäytymistä ja sen syitä, ja sen ymmärryksen avulla pystytään parantamaan ihmisten hyvinvoinnin olosuhteita. Toinen on sitten, siirrytään loputtomasta kasvusta vakaaseen tilaan tai tasapainoon. Tämä nyt on ihan selkeä. Loputon kasvu ei yksinkertaisesti ole järkevää rajallisella planeetalla. Ja sitten siirrytään kilpailumentaliteetista yhteistyöhön. Yhteistyöllä saadaan enemmän aikaan kehitystä ja hyvinvointia kuin kilpailulla. Jos ihmisiä ajatellaan, niin yhteistyö ja yhteenkuuluvuuden tunne lisää ihmisten onnellisuutta, turvallisuuden tunnetta ja empatiaa toisiamme kohtaan. Se luo semmoista hyvinvointia ja myöskin sitä, että me kohdellaan tämä planeettaakin niin kuin kestävästi. Ja miksi ei sitten semmoista järjestelmää pystytetä, jossa me voitaisiin semmoiseen käyttäytymiseen kannustaa. Ja saatavuus omistamisen sijasta. Tämäkin on aika selkeä. Omistaminen tuhlaa luonnonvaroja, koska jokaisella pitää olla yksi jotain, jota ne käyttää harvoin tai ei juurikaan. Niin kirjasto on tästä hyvä esimerkki. Mun mielestä, mutta liikkeen mielestä kaikki työkalut ja muut tarveesineet vois olla jossain lainaston idealla, että käytetään, ne on niin kuin ihmisten saatavissa, niitä ei tarvitse omistaa. Itseään toistavan työn automatisointi. Automatisointi on tehokkaampaa ja turvallisempaa kuin ihmistyövoima. Meidän kannattaa niin kuin ihmisten kyvyt ja kehittyminen ja muu niin käyttää hyödyksi muulla tavoin yhteiskunnan kehittämiseksi ja parantamiseksi. Omavaraiset paikalliset kaupunki- ja tuotantojärjestelmät. Tämä tarkoittaa sitä, että mitä pystytään tekemään paikallisesti, niin se on järkevää tehdä paikallisesti, eikä kuljettaa tavaroita tai elintarvikkeita ympäri maapallon. Maapallon teknologinen yhdistäminen systeemilähestymistavan avulla. Tämä voi olla aika tämmöinen vaikeasti lähestyttävä asia, mutta se lähinnä tarkoittaa sitä, että katsotaan asioita kokonaisvaltaisesti. Me nähdään planeetta, tämä meidän maapallo, niin kuin yhtenä järjestelmänä. Me voidaan kartoittaa resurssit maailmanlaajuisesti ja käyttää niitä sen mukaan sitten kestävästi ja kestävällä tavalla. Nytkin meillä on kuitenkin satelliitit ja muut, millä me pystytään ilmastoa ja säätäkin katsomaan ja tarkastelemaan ihan maailmanlaajuisesti. Samalla tavalla sovelletaan sitten muihin teknologisiin resursseihin. Sitten
rahamarkkinajärjestelmästä pois siirtyminen. Tästä mä nyt olen puhunutkin tuossa aikaisemmin. Se ei ole kestävä tapa hallita ihmisiä ja luonnonvaroja. Liikkeen rakenne. Me siis koostutaan maailmanlaajuisesti osastojen verkostosta. Meillä on chaptereita 3 eri tasossa. Ja liikkeessä kun on mukana, se tarkoittaa sitä, että kuuluu siis oman alueelliseen osastonsa, oli se sitten kaupunki tai kylä. Meillä on osastotasoilla tuommoinen kansainvälinen, mihin kuuluu maat, ja meillä on joka maassa, missä on toimintaa, niin oma koordinaattorinsa, ja he muodostaa niin kuin tämän ylimmän tason, pitää hallussa sit, niin kuin lankoja siellä. Sitten alueellisesti, tämä ehkä toimii Yhdysvalloissa silloin, kun siellä on osavaltiot, niin heillä on niin kuin siellä omat koordinaattorinsa. Meilläkin voidaan maakunnittain vielä jakautua, ja sen alimmaisena on sitten kaupunkikylä. Esimerkiksi meillä on Turussa, varmaan Tampereellakin, vähän niin kuin omanlaista tämän Suomen osaston lisäksi niin toimintaa. Ja tuossa kartalla näkyy, no siinä näkyy, ne mitkä oli pinkillä tai violetilla, ne oli siis semmoisia maita, joissa on nyt aktivismia, ja sitten ne siniset oli paikallisosastoja. Eli meillä on maailmanlaajuisesti aktivismia tällä hetkellä. Ja se, millä tavalla me toimitaan, me ollaan täysin väkivallattomia, käytetään väkivallatonta kommunikointia, ja me saavutaan päätöksiin rationaalisen konsensuksen kautta. Tämä tarkoittaa sitä, että me ei kenenkään mielipiteen pohjalta toimita, vaan jokaisella on vapaus sanoa asiansa ja niin kuin ehdottaa tapoja toimia ja perustella ne. Ja sitten yhdessä päätetään, että mikä on järkevin tapa ja perustelluin tapa toimia. Se käytännössä tarkoittaa sitä. Ja se, miten me toimitaan myös, on se, että me pyritään katsomaan ongelmia kokonaisvaltaisesti ja puututaan just niihin juurisyihin. Ei ruveta paikkailemaan sit mitään yksittäisiä ilmentymiä. Ja me ollaan vapaaehtoisjärjestö. Tuossa nyt vähän huonosti näkyy toi pääpointti, mutta että me ollaan nimenomaan uskollisia ajattelutavalle eikä kenellekään ihmisille tai instituutioille. Kuinka sitten voi osallistua? Kannattaa tutustua liikkeen materiaaleihin ja toimintaperiaatteisiin netistä. Kysele, kyseenalaista ja ole aktiivinen somessa ja myöskin oikeassa elämässä. Ja osallistu tapaamisiin, missä niitä järjestetään. Kiitos, kun olette kaikki nyt täällä. Meillä on netissä, Trellossa, tuommoinen joukkoistettu tehtävälista. Siellä voi ehdottaa ja ideoida, miten voitaisiin tehdä aktivismia, minkälaisia tapoja toimia. Siellä voi myös ilmoittautua tekemään niitä asioita. Se on sen takia keskitetysti tuolla, että sieltä löytyy sitten, että mitä ollaan tekemässä, ettei tule sellaista, että keksitään pyörää uudelleen ja toimitaan niin kuin tietämättä toisistamme niin sitten eri paikkakunnilla. Meillä on myöskin siitä voi... Joo. Teemu kertoo tuosta Trellosta vielä, ja meillä on myöskin tarkoitus, että sitä voidaan huomenna mahdollisesti myöskin katsoa yhdessä. Ja käännöstiimi ei ole siis Zeitgeist-liikkeen oma, vaan meillä on Suomen osasto, on LTI:n Suomen osasto, eli Linguistic Team International. Niin meidän käännöstiimi on sen alainen osasto, ja tämä on tämä LTI, Zeitgeist-liikkeen ja Venus-projektin oma käännöstoimisto. Me käännetään niiden materiaalia ja myöskin muuta RBE-liittyvää materiaalia. Siitä multa voi kysellä lisää. Jos on kiinnostunut, olen tuon käännöstiimin koordinaattori. Myöskin RK-nettitiimissä voi toimia. RK tulee siis sanasta rationaalinen konsensus, ja nettitiimi hoitaa nettisivujen ja muun somen päivitystä ja ylläpitoa. Siihen voi myös osallistua. Ja jos ei sulla ole osastoa sun alueella, niin voit perustaa semmoisen itse. Tässä on lisää tietoa liikkeestä. Näkyy taas vähän huonosti nuo nettiosoitteet, mutta ne löytyy myöskin, mä kirjoitin ne, tai niitä on tuolla sellaisia lappuja, mistä voi katsoa sitten nämä kaikki osoitteet. Suomen osaston nettisivu, sitten on kansainvälisten liikkeen nettisivu, kannattaa käydä sekin.
jos ei sitä ole pitkään aikaan tutkaillut, niin lukemassa. Kansainvälinen YouTube-kanava on TCM Official Channel. Ja myöskin toi Zeitgeist Movement Define-kirja, josta Tapio siis kertoo myöhemmissä esityksissä lisää. Se perehdyttää liikkeen ajatteluun syvällisemmin. Se on siis nyt vielä englanninkielinen, niin sitä parhaillaan käännetään suomeksi. Ja lisäksi voidaan suositella tuota Suomen liikkeen aikaisempaa dokumenttielokuvaa Ajan henki. Eipä muuta, kiitos teille.